Moikka ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään on perjantai, 23. päivä huhtikuuta. Mulla on vapaa päivä. Lapset on vielä koulussa. Tähän aamuun on keretty jo nukkua vähän pitempään, koska Jerellä oli uimista tänään, niin koulu alkoi myöhempään ja loppuu sitten myös vasta 2. Ja Vilman kanssa on käyty verikokeissa. Vilman oli 10 verikokeet. Ja se ei sitten mennyt ennen verikokeita kouluun, koska piti paastota 12 tuntia, niin ei pystynyt mennä kouluun tyhjällä mahalla, niin mä vein sen sitten vasta verikokeiden jälkeen kouluun. Ja sanotaanko näin, että tämä viikko on ollut aika tämmöinen tunteiden purkauksien viikkoja, helpotuksien viikkoja. Kaikki väsymys ja stressi ja kaikki tuntuu, että kaikki on niinku lauennut samaa aikaa. Ja mä oon ollutkin ihan sika väsynyt, koittanut jaksaa työvuorosta selvitä ja sitten päikkäreille ja mitä nyt pakollisia hommia on pitänyt tehdä, mutta muuten on ollut kyllä aivan veto pois. Ja se johtunee siitä, että me tosiaan maanantaina käytiin klinikalla. Tässä pieni klippi meidän reissusta. Tosiaan Villeä tutkittiin, otettiin ulosten näytettä, verinäytettä, vatsalaukun tähystystä, suoliston ja vatsaantelon ultraäänitutkimusta, mitähän muuta. Niin, no siinä ne oikeastaan olikin. Ja ei siis löytynyt mitään, ei vatsahaavaa, ei mitään suolistotulehdukseen viittaavaa. Ja verikokeista selvisi sen verran, että valkosolut oli vihdoin ja viimein lähtenyt nousemaan. Nehän oli viimeksi siis niinkin matalat kuin 1,8 ja nyt klinikalla maanantaina ne oli 3,7. Ja siitä saa olla onnellisia. Ja sen kyllä huomaa myös niin kuin Villen käytöksessä, koska se on piristynyt ja se on lopettanut sen kauhean kiukuttelun, mitä se teki tässä kaikkein huonoimpana aikana. Ja elikkä tultiin siihen tulokseen, tai eläinlääkäri tuli siihen tulokseen, että Villellä yksinkertaisesti on ollut joku pöpö, virus, bakteeri, ei osata sanoa tarkemmin, mutta joku pöpö, joka on jäänyt muhimaan tuonne elimistöön, eikä se ole siitä oikein päässyt rauhassa parantumaan. Ja siitä johtuen nyt sitten nämä valkosolut on laskenut näinkin vaarallisen, tai laski näinkin vaarallisen matalaksi, ja hevosen kunto romahti, ja Ville laihtui tosi paljon. Muuta selittävää tekoa ei nyt tälle asialle, tai tälle Villen huonolle voinnille ollut, joten jatkettiin vielä antibioottikuuria 10 päivää ja 10 päivän päästä maanantaista olisi tarkoitus ottaa sitten uudet verikokeet ja katsoa, että alkaisiko ne pikkuhiljaa normalisoitumaan ne valkosolut. Hemoglobiini oli myös lähtenyt nousemaan, ei ihan vielä sinne viitearvojen sisälle, mutta suunta oli oikein. Joten nyt vihdoinkin toivotaan, että tästä lähtee Villeen parantuminen. Otetaan tosi rauhallisesti, nyt ei yhtään hätäillä. Kävelytetään. Eilenkin käytiin vaan metsälenkillä yhden tallikaverin kanssa ja otetaan ihan rauhallisesti ja annetaan hepan rauhassa parantua
ja kerätä voimia, jotta kesällä päästäisi taas mahdollisesti treenaamaan. Tosi toimii. Klinikkareissu meni kaiken kaikkiaan oikein mukavasti. Vähän oli haasteita lastaamisen kanssa, mutta me saatiin onneksi ihan super hyvää apua meidän tallikaverilta, joka hoiti homman tosi hienosti ja sen jälkeen ei mitään ongelmaa sitten enää ollutkaan. Sai myös erittäin hyviä vinkkejä siitä, miten se hevonen kannattaa lastata sinne. Joten oli kullanarvoisia vinkkejä ja ihan mahtavaa, että saatiin tallikaveri mukaan samalle reissulle, niin onnistui kuljetukset ja kaikki oikein hyvin. Tiistaina käytiin Vilman kanssa taas, meillä oli tallitiistai ja me käytiin ratsastuskoulutunnilla. Ja niin kuin mä edellisessä videossa kerroin, niin Vilma halusi tällä kertaa mennä estetunnille, se ei ole siis päässyt hyppään pitkään aikaan ja halusi mennä hyppäämään. Ja minä sitten menin vanhalla tutulla heppakaverilla, kuten edelliskerrallakin, sileen tunnilla. Ja täytyy sanoa, että me harjoiteltiin siis kulmiin ratsastamissa ja kulmissa kääntymistä. Oli erittäin, erittäin hyödyllinen tunti ja mua jotenkin niin nauratti, koska se hevonen, kellä mä ratsastin, niin oli yllättävänkin herkkä, vaikkakin hidas, pohkeelle hidas ehkä, mutta niin kuin yllättävän herkkä sitten, kun sen sai pelittämään. Ja se rupesi kuuntelemaan sitä pohjetta, niin välillä tuntui, että se meni aivan niin kuin banaani. Jos mä rupesin tekemään liikaa, niin se homma ei enää ollutkaan niin helppoa. Mutta erittäin hyviä harjoituksia tehtiin ja oli mukavaa. Ja olen varannut myös ensi viikon tiistaille ratsastuskoulutunnin. Mutta nyt mä tajan mennä juomaan kahvikupin. Mä keitin itselleni tuossa päiväkahvit, söin justiin vähän sapuskaa ja oottelen tosiaan lapsia koulusta. Tänään olisi muuten ohjelmassa, no mulla on Villen tallihommat, mä otan teidät mukaan tallille. Ja tarttis vähän siivota ja sit mä ajattelin vielä Jeren tonne mun siskolle leikkiin serkkunsa kanssa ja ehkä mä käyn siellä itsekin sitten iltakaffeella. Mutta tervetuloa mukaan tähän päivään ja toivottavasti tykkää tästä videosta. Ai niin, oli muuten järkytys herätä aamulla, kun avasin verhot ja tuolla ulkona oli oikeasti valehtelematta tullut 10 senttiä lunta. Siis täällä oli kaikki valkoisena ja mä ajattelin, että ei voi olla totta. Mä kyllä olin kahtonut, että saattaa tulla lunta, mutta jotenkin sitä ei enää halunnut uskoa näiden mahtavien kelien jälkeen. Mutta ei me voida sillekään mitään. Nyt se on jo vähän ehkä sulanut, mutta kyllä siellä vielä lunta on ja veikkaa, että yöt on vielä pakkasen puolella, joten ei se ihan muutamassa päivässä ehkä toista lähe. Mutta nämä on näitä joka keväisiä takatalvijuttuja, jotka tulee joka vuosi, mutta joista sä aina toivot, että kumpa ei tänä vuonna tulisi. Mä muuten yksi päivä tässä, meillä oli tässä ennen tämä Jeren valkoinen vaatekaapilipasto. Mutta koska se vei niin ankarasti tilaa ja joutui aina sivuuttaen melkein mennä tänne meidän makkariin, koska se tuli niin kauhean pitkälle tänne ulos tuo lipasto, niin mä päätin yksi päivä, että nyt se lähtee. Se menee Jeren huoneeseen. Me siivottiin tosiaan Jeren hyllykköä ja sieltä lähti aika ankarasti tavaraa. Nämä vielä hakevat omaa paikkaansa tai siis ovat lähdössä täältä jonnekin muualle. Ja tässä on vielä jotain Vilmaan kamoja, mitä se siivos pois ja ne pitää vielä viiä. Mutta siis mun mielestä tässä tuli oikein kiva. Mä ajattelin laittaa tähän seinälle jotakin valokuvajuttuja. Ja ehkä joku kiva jalkalamppu tai joku tähän sitten koristeeksi. Kello on 3:30. Me lähdetään Vilmankaan nyt käymään kaupungilla. Täytyy ostaa
Vilman kaverille synttärilahja. Sillä on tänään synttärit, joten lähdetään katsoa mitä löydetään. Mä uskon, että tosta on joku lahjakortti, koska ne on aina semmosia varmoja lahjoja. Ja tulee yleensä aika varmasti käytettyä myös. Jerekin on tullut kotiin koulusta ja pelaa kaverinsa kanssa. Mitä sä Jere pelaat? Dropbox. Okei. Okay. Näin. Mutta nyt kauppa. Eilen ei sitten jaksanutkaan enää kuvata, kun jotenkin tuntui, kun on yksi vapaapäivä kaiken työn keskellä, niin jotenkin niin kuin ei ollut voimia sitten kuvata enää loppupäivää, vai halusi vai käydä vähän kyläilemässä ja ottaa rennosti lasten kanssa viettää perjantai-iltaa. Tänään mulla on taas iltavuoro, mulla on kolmen iltavuoron putkia ja kello on jotain 7:30 lauantai-aamuna ja mä oon lähdössä nyt tekemään tallihommia reippaana aamusta heti, että kerkee sitten kotiin laittaa ruuan ja sittenpä sitä lähteekin töihin. Mutta mä jatkan nyt hetken aikaa vloggaamista vielä tämän päivän puolella ja nyt en osaa luvata milloin tämän julkaisen. Yritän saada sen huomenna, mutta koska huomennakin on työpäivä, niin en oo ihan varma, mutta katsotaan. Täällä on siis talvi tullut ihan täysillä takaisin. Aika hyvin suli jo eilen, mutta lisää tulee, kuulkaas. Ai että, nyt olikin luvattu koko viikonloppu tämmöstä talvista keliä, niin kyllä se kevät sieltä vielä, kuulkaa, saapuu. Malttia vaan tähän, niin hyvää tulee. Like a light, lighting up in the dark. You make it right, I forgot how to act, it's so classic. Every time you make me nervous and I lose my words. It's been a while since I forgot the most simple words. Two peas in a pod.
mökkökeli nyt täällä ulkona, että hirveästi ei nyt tule materiaalia tältä tallireissulta. Siis tää on aivan kauhea tää myrsky, mikä täällä on. Hevosetkaan ei hirveästi tykkää tästä kelistä, mutta ei se auta. Mutta mä oon nyt justi siivasin karsinan tässä ja mä seison täällä lantalassa tuulensuojassa. Ja heinät mä laitoinkin ja sit on vielä ilta- ja aamurehut ja paikkojen siistiminen ja sit mä lähden kotiin. Mä tilasin Villelle tämmöstä, en tiedä, ei oo koskaan ollut käytössä, mutta satuin törmäämään netissä ja ajattelin kokeilla tämmönen öljysekoitus, jos se sais vähän lisää kiloja takaisin, menetettyjä kiloja, niin syötetään nyt tämä tonkka ja katsotaan, onko siitä mitään apua. Ville vaihtoi siis takaisin nyt kuivaheinään. Ja nyt me sitten vaan liotetaan tuo heinä. Ja hyvin on maistunut. Eikä mun mielestä ei ole enää vuotanut nyt niin paljon kuin mitä yleensä. Että Ville on siis pölylle niin herkkä, että se menee helposti sitten tonne hengitysteihin toi pöly ja rupeaa ärsyttämään siellä. Niin tää on toiminut ihan hyvin. Ei selvästikään arvosta tätä lumipyryä enää näin keväisiin, vai mitä Ville? Onko vähän kökkö? Vähän kökkö. On kökkö. Mä jännittää tulla tänne portille, kun eilen täällä oli kaivinkone, niin se veti pienet kilarit siitä, kun kaivinkone tuli vähän turhan lähelle. Se on kastelukannu. Kyllä. Kyllä on kiva nähdä, kun heppa on niin enempi ja enempi päivä päivältä oma itteensä. On itselläkin mukavempi ja helpompi olla, kun justiin tämmönen puuhapete se on niin normaalisti, kuten huomaatte. Kello on vartti yli 9 ja mulla olisi tallityöt taputeltu tältä päivää. Sisko käy sitten hakemaan Villen sisälle tuossa illemmalla ja hoitaa liikutukset sun muut. Eilen tosiaan täällä kaivetaan tässä maneesin viereisellä kentällä. Tätä uusitaan tätä pohjaa ja mehän mentiin sitten kauheessa, eilen kanssa oli ankara tuuli, niin mentiin Villen kanssa maneesiin vähän taluttelemaan, niin se oli kyllä aika niinku vauhdikas poni, sanoisinko, eilen, kun maa tärisi, kun kaivinkone kaivoi ja kolisteli. Ja maneesin katolta tippui lumeet, mutta siis sanoisinko näin, että on se aika kesy kuitenkin, koska moni muu olisi varmaan lähtenyt käsistä tai tehnyt jotain suurempaa, mutta Ville se nyt vaan säpsähteli vähän ja oli vähän niin kuin, vähän pullisteli silmiä, että mitä tapahtuu seuraavaksi, mutta ei me kauan sitten oltu, käveltiin vähän aikaa ja mentiin takaisin talliin ja tilanne ohi nopeasti, mutta mä tajun lopettaa nyt tämä mun paripäiväisen vloggauksen tähän. Sisällöstä en edes tiedä, mä en tiedä mitä mä oon kuvannut. En muistaakseni ihan hirveästi, mutta koitetaan saada joku kiva video siitäkin aikaiseksi. Kiva jos katsoit tän mun videon ja paina peukkua jos tykkäsit ja tilaa mun kanava. Moikka!